Oh my god, tapahtuuko se nyt? Moikka vaan kaikille! Tänään me pelataan taas vihdoin meidän Merneito Let's Playtä. Mä nyt laitoin, että Lily tulisi niinku tonkimaan jotain tommosta roskaa. Sille ei oo... Mitä? Tonkiks se nyt tätä jo? Tongin roskaa. Okei, Lilylle ei oo vaatteita, koska tää on sen nakuranta juttu. Mutta tota... Joo, mä ajattelin, että mä vaan... Puhalla simpukkaan. Puhalla tuohon simpukkaan. En tiedä, mitä toi ees tekee, mutta tongin roskaa laita tavaraluetteloon. Voinko mä saada tosta jotain? Kukkotilan kuori. Eiku niin se oli... Eiku... Ei se ollut toi. Vaan oliks se... Eiku meri... Siis täällä on niin paljon kaikkea. Laita tavaraluetteloon tongin roskaa. Roskaa. Toi ei... Ah, okei, okei, okei. Laita tavaraluetteloon. Eli jos mä tongin tommosia roskajuttuja, niin mä saan sieltä ihan sairaasti simpoita. Okei, mut nyt siis mennään kotiin, koska... niin kuin huomaatte, niin... Lili on vähän väsynyt ja se vaan hengailee täällä ilman vaatteita. Ja joo, silloin myös hirveä pissaata, niin se varmaan kohta pissaisi tähän näin. Joten kipitäpäs nyt vähän nopeasti Lili sinne kotiin. Älä sit kipitä kotiin. Mutta hei, tää oli se yksi tontti. Ei vieläkään mitään. Siis täällä mukamassa yleensä aina tulee kaikki jotain, mä tiedä mitä niinku näiden kyläläisten, näiden Sulanin asukkaiden jotain bileitä ja kaikkea, mutta ei näy olevan mitään bileitä. Ja nyt se niinku, voit sä vaan niinku, siis onks täällä jotenkin tosi kuuma vai? Mitä tää tekee? Onks täällä aurinkoista? Miksi se tekee tolleen? Okei, mene nyt sit sinne vessaan, kun sä oot niin hidas nainen. No siis, ei kukaan mitään huomannut, sulle ei ole vaatteita, niin ei kastunut tai mitään, mutta mennään nyt sit kotiin. Siis yritä, oot sä Lily eksynyt vai minkä takia? Ensin mulla laitat mene kotiin, niin se kävelee tonne, nyt se kävelee tonne, ja se niinku tyylin nukahtaa kohta. Näyttää helpottuneelta, kun kävi tossa niinku... Mä olin semmoinen puskapissalla, mutta hiakkapissalla, koska se pissasi tohon keskelle niinku rantaa ja silleen. Mutta ihanaa, he meidän nestetasapaino oli ihan niinku nollassa. Menikö se nollaksi sen takia? Oh my god, mitä mä nyt teen? Mä tiedän mitä mä teen. Mä ostan Lilylle kylpyammeen, se voi nukkua kylpyammeessa. Ja kun sä ostat kylpyammeen, niin sillä tulee se merenneito juttu. Meidän vessahan on näin pieni. No, ei se mitään. Myydään nyt toi suihku pois. Meidän vessapaperikaan ei mahu tänne. No niin, eli meillä on 1200. Riittääks meillä johonkin kylpyammeeseen? Mä haluaisin jonkun hyvän. Mut katsotaan, tosta kylpyammeet. No joo, esim. Joku tällainen on ihan bueno. Mene kylpyyn. No niin, tossa on hyvä. Kastuneet housut. Syynä houseen kastella. Siinä on toi vahinko. Lilylle ei ollut housuja. Muuten hyvä. Mut okei. Hän menee nyt tänne. Oi, oh my god, tää on niin siisti. Okei, okay, oh my god, toi näyttää ihan sika hyvältä. Mä mietin, että joo, jos se menee niinku tähän ja jos se menee... Voiko se mennä poreammeeseen? Mitä tapahtuu, jos se menee poreammeeseen? Oh my god, älä nyt huku sinne. Se ei nyt kauan, mene kylpyyn. Ai niinku... Yleensä ne voi nukkua tossa kylvys, mutta hän ei näköjään pysty, joten ehkä mennään nyt nukkua sit sänkyyn. Ja sit mennään sinne suihkuun. Meidän tää asunto on kyllä todella mälsän näköinen, joten tätäkin pitäisi kyllä vähän uudistaa. Mä itse asiassa tein silloin sen yhden ihanan rantatalon yhdessä striimissä, jonne mä haluaisin Lilyn kanssa muuttaa. Mut mä en tiedä paljon se tontti maksaa. Et periaatteessa meidän täytyy jonkun aikaa tehdä duunia, sit me voidaan myydä vaikka kaikki meidän tavarat ja sit muuttaa sinne. Tai sit mä voisin tyyliin poistaa sieltä tavaroita tai jotain, koska mä haluaisin niin paljon asu siinä talossa, minkä mä tein, ja se olisi niin kuin meren niin kuin äärellä ja kaikkea, niin voitaisiin koko ajan päästä nopeasti uimaan, koska tässä on aina tämmöinen pieni kipuaminen tänne alas uimaan tänne, mutta tota, no ei se nyt periaatteessa silleen haittaa, mutta katsotaan, milloin sulla alkaa seuraavan kerran työt. 2 päivää, okei, eli ei tarvi vielä lähteä edes töihin. Apua, nestehukka, iho kesii, silmälaivat kuivuu, roikkuu, voimat hupenevat. Ei mene vähäksi aikaa vaikka tonne, mä tiedän, mä en halua, että sä kuolet tai mitään.
Lily kärsii vakavasta merenneidon nestehukasta. Hänen on päästävä veteen. Okei. No, sä voit mennä sinne, tieks Lillu, vähäks aikaa kylpyyn taas vaihteeksi. Se on kyllä aika... No itses... No mennään suoraan vaan uimaan, koska joo. Saadaan siitä nopeammin tota nestetasapainoa, joten se kylpyytun voit nyt ottaa pois ja mennään nyt uimaan suoraan. Mä tiedän, että sua väsyttää. Niin kuin huomaatte muuten niissä 24H-haasteissa, kun ei voi pikakelaa, niin on tää nyt niinku paljon kivempaa, että mä voin pikakelata ja silleen. Vitsi, toi nestetasapaino tulee tosi nopea, kun me ollaan täällä. Hei, kutsutaan Lileenia tänne, eli se meidän ihana delfiini. Omara, sun pitäisi huutaa Lileenia, eikä Omaraa. Mut joo, annetaan sille ruokaa. Sit voidaan vaikka paijata sitä. Katsotaan. Ai niin, tässä on tää meidän mies. Hei, tää on tullut sielun kumppani. Hyvä, hyvin tiivis suhde delfiinien välillä. Mä en tiedä, siis nää on kyyhkyläisiä. Näähän ei vielä siis seurustele tai mitään. Ja mä en välttämättä siis niinkun... oota, mä laitan tota nouda. Mut siis mä en välttämättä vielä haluu silleen, että tota ukupanipoo niinku meidän poikaystäväksi tai mitään. Että periaatteessa mä tykkään elää tälleen niinku yksin. Ja mä en halua vielä ketään miestä meidän perheeseen. Mun mielestä on ihanaa pelaa yhdellä simillä, kun voi keskittyä vaan siihen yhteen ja sen yhden tarpeisiin. Ja tälleen. Ja nyt meillä tulee lottoarvonta. Voinko mä osallistua jotenkin lottoarvontaa? Huomenna pidetään merkittävä lottoarvonta, jonka jättipottia on mahdoton vastustaa. Jos ei pelaa, ei voita. Osta siis kuponksi. Ostamalla lottokuponki. Okei, osallistutaan. Mä en oi, mitä toi muuten toi meille? Kalan vai? Perhokala. Katsotaan muuten, mä haluan ostaa siis lottokupongin. Miten mä ostan sen? Hei, meidän pitää maksaa laskut. Mä ostin just kylpyammeen. Oi ei. Osta lottokupunki. 100! Okei. Moikka delfiini, oli hauska viettää kanssasi aikaa. Mä nyt tullaan 100 Simoleonia lottokuponkiin. Mä en oo koskaan ostanut lottokuponkiin. Joten jos me nyt voitetaan, niin sit niinku 5/5, mutta musta tuntuu, että on turhaa. Okei, se leikkii sen kanssa. Mä en kestä, kun toi pitää niin hassua ääntä. Moikka! Kai sä sanoit sille moikka, voi ei, se vaan jäi tuohon ihmettelee. Sinne meni. Okei, Lily menee täällä. Toi niin jo jännän näköinen jotenkin, kun Lily on niin ruskea. Mä en tiedä sopiiksille edes, niinku, en mä tiedä sopiiksille rusketus niin hyvin, mut ei voi mitään. Meillä on tällainen simpukoit ihan sikana. Mä mietin, että pitäisikö 570? Okei, mä sain just niinku ihan sairasta rahaa siitä, että mä, okei, mä voin nyt maksaa siis meidän laskutkin tässä samalla. Siis mä myyn, siis miten noista saa noin paljon rahaa? Mä vaan nyt myyn näitä simpukoita näitä kaikkia, koska en mä silleen periaatteessa tarvii näitä. Hei, sit kun me mennään siihen uuteen tonttiin tai ostetaan se parempi talo, meillä on 1300, niin me voidaan laittaa tää pyydys sinne ja sit me voidaan niinku pyydystää tosi paljon kaikkea niinku kaloja ja sit myydä ne. Mutta osallistu ostamalla, milloinkohan siis tota huomenna pidetään, eli torstaina, okei. Okay. Eli nyt tota, sä oot taas menossa uimaan, mut sun pitäisi syödä jotain. Tota, tullaan vaikka tota, syömään aamiaista. Tai itse asiassa mä syön pika-ateriaa, koska pika-ateriat on aina ilmaisia ja silleen. Toivena rikastuminen. Lily tietää, että lottovoiton saamisen todennäköisyys on pienempi kuin todennäköisyys kasvattaa kasviollaan lehmän pää. Silti hänellä on tästä hyvä tunne. Okei, toivotaan, että me voitetaan. Mä haluan voittaa ja silleen. Voisin mä niinku ehkä, jos mä katson paljon se tontti maksaa, minne mä haluaisin muuttaa. Mä haluaisin niin muuttaa tänne. Tää ei edes näytä tässä pikkukuvassa hienolta. 45 tonnia. Toi on varmaan liikaa. Mä teen tälle, että mä tallennan tää. Katsotaan paljon me saadaan rahaa, jos mä myisin tän kaiken. 11 tonnia vaan. Okei, 14 tonnia. Ei tuu riittää. Me ei voida muuttaa siihen kämppään. Vaikka kuinka haluttais muuttaa, niin me ei voida vielä muuttaa. Me joudutaan asua täällä meidän ruhjaisessa kämpässä. No ei edes on niin paha. Mä silleen oikeastaan aika paljon tykkään tästä meidän kämpästä. Tää menee nyt nukkumaan. Torkkumaan. Mä laitan sen nukkuu, joten pikakelataan vaan siihen, että on herännyt. Tällä hetkellä on tuulista ja kuumaa, okei. Mä haluaisin niin paljon, että tää tulivuori jo purkautuisi. Tää kyllä vähän silleen kuulostaa siltä, että tää purkautuu kohta. Mut mä oon oikeesti kuvannut aika kauan ja toi ei oo vieläkään purkautunut toi, joten aika outoa periaatteessa, mutta joo. Nyt on keskiviikko, 15 tuntia töihin, okei, mä haluan sinne töihinkin mennä.
Okei, me siivottiin toi. Saari kiittää meitä ja silleen. Hei, täälläkin on tämmösiä. Tullaan siivoon nääkin. Mä yritän nyt oikeesti, vaikka oikeestihan mukaan siis olla siinä luonnonsuojelijatyössä, kun mä siivoon tätä saarta. Mutta en mä tiedä, kyllä on ihan kiva silleen tälleenkin tota siivota vähän tätä saarta eteenpäin ja silleen. Meidän pitäisi muuten ansaita kultaa kavakekkereillä ja syödä kookospähkinä. Voiks mä rantakojusta? Siis onks mä nähnyt rantakojuu? Meidän pitäis mennä jostain kattoo siis tommonen. Mennään kaivaa tää. Voitais, itseasiassa kun tää lähtee töihin, no mennään töiden jälkeen sit jonnekin tutustua, että oisko jotain tommosia, no en mä tiedä mikä on kavakekkeri, milloin noita on. Aa, napsauta puhelinta ja suunnittele kavakekkerit. Kun tapahtuma on alkanut, yritä parantaa tulostasi täyttämällä esiin tulevia tavoitteita. Mut okei, siisti. Eli me voitais periaatteessa jossain jaksossa järjestää kavakekkerit ja silleen. Mutta Lili on täällä nyt ottanut hommakseen sammuttaa näitä. Hyvä Lily. Älä, totta, täällä on niinku vielä yksi. Tai siis kaksi, sammutit sä ne mukaan? Vai tuliks toi saman tien? Se pitää eka sammuttaa. Sit se pitää siivota. Ei toi lähe tosta. Okei, mä en tiedä. En kerta kaikkiaan tiedä. Mä en tiedä, onko toi näyttänyt tuolta. Ehkä se on näyttänyt. Ehkä se ei purkaudu tässä jaksossa. Mä toivoisin, että se purkautuisi, mutta en tiedä. No, tullaan tota hylkätään tänne ja tullaan kaivaa tämä. Katsotaan, jos löydetään täältä jotain siistiä. Toi on kyllä niin outoa katsoa silleen tonne taivaalle. Miljoona tähteä tuolla ja sitten tulivuoren tuommoinen. Löytyy fossiille, hei ihanaa. Mut siis mä en niin kuin haluaisi asua täällä, missä tää asuu. Voiks tän, okei, eli tosta saa 75, me löydettiin joku fossiili juttu tosta, esihistoriallinen lintu. Tää menee koko ajan uimaan, okei, mee vaan. Jotenkin ehkä, mikä toi ääni, vähän tuli jäljessä toi ääni tai jotain. Mut ärsyttää, kun tää koko ajan haluaa mennä uimaan, mutta toisaalta ymmärtää hän sen, kun tää tarvii tota, ja tää on valtameren lapsi, mitä tarvii nestettä tasapainoon, niin ehkä sen takia tää menee muutenkin koko ajan uimaan. Meidän täytyy taas syödä, joten tullaan syömään taas vaihteeksi pika-ateria. Mitä? Olipa mahtava lottoarvonta. Lily nautti juhlasta täysin rinnan ja kaikki sujui suunnitelma. Menestyksekäs. Voitiks me siitä jotain? Ei mulle kyllä tullut kai. Vai saiks me rahaa? En mä tiedä. Saiks me rahaa tosta justiinsa vai en. Hei, työpäivä alkaa kohta. Juokse vessaan, Lily. Okei, eli Lily lähtee nyt töihin, joten pikakelataan vaan siihen. Tai skipataan siis siihen, että Lily tulee kotiin. Hetkone, ei. En mä voittanut. Jaa, okei. Okay. Alice Spencer Kim, jee. No tää toi sentään 160 simoleonia, kun tää tuli töistä, joten ihan hyvä. Ei saatu nyt niinkun, me ei saatu ylennystä, vaikka meillä on taso 4 kuntoilussa toi ylennystehtävä tehty. Okei, okay, eli lähdetään nyt jonnekin muualle. Ei jaksa olla aina vaan kotona, joten minne me voitaisiin suunnata? Missä on semmonen rantakoju? Eikö semmonen rantakoju ollut niinku täällä? Mutta on vähän silleen huono, kun no täällä on niinku tää baari. Hiakkavaari. Mä itse asiassa oon tässä vielä tontilla, niin mä otan ton alastamoisitun pois, kun mua ärsyttää, kun koko ajan kaikki haluaa olla alasti. Miksiköhän, koska tässä oli toi juttu. Mut mä laitan, että täälläkin on vulkaanista toimintaa, jos me saatais vaikka tuulivuoren purkaus tänne. En usko, että saadaan. Mut täällä ei nyt tällä hetkellä oo mitään. Mä vaan tulin tänne siis sen takia, koska mun mielestä, joo, täällä oli rantatarvikkeita. Onks toi niinku rantakoju? Mä haluan ostaa kookospähkinän, että mä saan tätä tehtävää tehtyä eteenpäin. Voitais ehkä ensi jaksossa, tai pitäisikö jo tässä jaksossa? No järjestää kavakekkerit. Mä en tiedä, periaatteessahan mä voisin järjestää ne tässä niinku, niin sitä ei voi tossa aukiolla järjestää varmaan. No katsotaan, no mä nyt menen ensin katsoa, että olisiko tuolla mukaan jotain kookospähkinää täällä rantatarvikekojussa. Kookospähkinä onhan täällä, eli ostetaan ainakin siis kookospähkinä. Tarvitaanko me jotain muuta? Ei, eli me ostetaan kookospähkinä ja nytten syödään se. Älä nyt mene uimaan minnekään. No niin, kookospähkinä. Okei, eli nyt me saatiin toi tehtävä tehtyä. No ehkä me voin järjestää, meillä on nyt tarpeeksi rahaa, niin ehkä mä voin siis tehdä ton nytte. Eli suunnitellaan sosiaalinen tapahtuma.
kavakekkerit. Ihanaa. Eli saariperinteiden makuun pääsee parhaiten järjestämällä omat kavakekkerit. Sekoita juomaa kavakuloissa ja nosta malja uusille ja vanhoille ystäville. Kavan liiallinen nauttiminen voi johtaa pitkittyneeseen äärimmäiseen rentoutumistilaan. Mä haluun testaa. Oh my god. Okei. Mä oon järjestäjä. Yksi vieras on ainakin tämä. No voidaanhan me kutsua Vanessa, Alexa. Kutsutaan vaan, okei, kutsutaan toi pahamerenneitökin silleen. Kutsutaan nyt kaikki, kenet me tunnetaan. Voinko mä... Okei, mä oon järjestäjä, noin. Valitse paikka, niin mä en kyllä haluu meidän koton pitää tota. Täällä on jotain tämmösiä. Siis nää onhan jonkun asuntoja, mä pidän ne näin. Mä vaan pidän nää kavakekkerit jonkun muun kodissa, koska miksi ei, toi oli hienon näköinen talo. Mä maksan 100 simoleonia siitä, että mä pääsen pitää mun kavakekkerit näiden talossa. Kaikki vieraat on täällä, paitsi mun mies, ei kun siinähän on, minun mieheni on tullut paikalle. Mitä? Okei, hyi. Täällä makkarissa on henkiä. Mä tuun puhuu niille. Oh my god. Eli seurustella vieraiden kanssa, kutsuu vieraita juomaan kavaa. Eli ne on mun tavoitteet. Eli mun pitää 12 kertaa jutella vieraiden kanssa. Mä voisin vaikka siirtää mun webbiä vähän, että näette noi tavoitteet. Mutta siis... Et sä voi jutella niille? Mä en voi jutella niiden kanssa. Vapauta henget. Ei, Salema. Okei, toi kuulostaa... Hei, täällä on vapauta. Ei vapauteta, vaan vaihdetaan ajatuksia. Siis kuin creepy, että täällä on jotain henkiä. Oh my god. Mä haluan vapauttaa ton. Oh my god, okei. Tää on jotenkin creepy. Kattokaa. What? Okei, sä tarvit... Meidän pitää mennä kylpyyn. Vapauta henget. Hei, nyt ne katos. Mitä? Seurustele vieraiden kanssa 12. Miten toi meni täyteen? Mä en oo jutellut kellekään. Ai, koska mä vapautin ne henget. Oliks niitä täällä 12? Okei, mä en tiedä. Mutta... kutsu ottamaan juotavaa. Eli mun täytyy kutsua, että vieraat tulee juomaan, joten kutsutaan niitä juomaan kavaa. Tää on se yksi kämppä, missä mä silloin kävin. Silloin yhdessä vaiheessa. No niin, tulkaa kaikki ottamaan kavaa. Pitäis mun juoda kavaa 3 kertaa? Ei ku, nosta kavamalia. Se henki on mussa. Miten mä voin nostaa maljan? Siis mä tietääkseni kutsuin myös mun miehen tänne, mutta mä en tiedä missä se on, mutta mä voin nostaa kavamaljan nyt vaikka ton kanssa. Nostan nyt kavamaljan. Kyllä. No niin, nyt nostettiin kavamalja ton kanssa. Kutsu vieraita juomaan kavaa. Eli mun täytyy nyt tehdä kavaa lisää. Täällä on ihan hirveästi tyyppejä. Tehdään tätä kavaa lisää. Onks toi henki nyt mussa vai mitä hitsiä? Aallon pyyhkäisevän ylitseen. Mä en tiedä, mut joo, ehkä me voitais pukee. Pitäisikö meidän laittaa tyyliin? Laitetaan vaikka toi meidän bileaso päälle tai jotain. Mä nyt valmistan tässä vähän lisää kavaa. Onks mun mies täällä? Onks mun mies? Tai siis eihän se oo mun mies, mut niinku... Eikö se oo täällä? Se lähti täältä, ihan oikeesti. Mä kutsuin sen tänne. Okei, valmista ryhmäateria. Siis nää nyt on nää henget mussa. Sitten pitää kuunnella radioa. Onks täällä radioa? Mä en voi muokkaa tätä. Ja siis näillä ei edes oo radioa. Tanssimaan yhtä aikaa. No niin, eli mä laitoin koodin päälle, että mä voin muokata tätä tonttia, eli bb.enablefreebuild. Ja nyt mä voin muokata tätä, niin mä voin laittaa tänne sitten radion, eikä mulla mene rahaa. Eli, mikäs me voitais laittaa? Laitan tämmönen kunnon DJ-juttu tohon noin, wow. Se on nyt siinä. Käynnistä kesäbiisikanava. Laitetaan jo keskitasoinen. Tanssi yhdessä, eli nyt koska, no itse asiassa kuuluuko nämä kaikki nyt tähän meidän juttuun, en mä tiedä. Mutta katsotaan, ei kun tää on meidän seura, nyt tää seireenityyppi on täällä, tai toi vieras. Mutta okei, katsotaan, jos me saa sinne tanssimaan, ketkä kaikki. Meillä on bileet. Pitäis meidän kaikki olla tanssimassa? Miksi nämä henget on mussa? Koska mä juttelin niille, vai mitä ihmettä?
laitetaan, että täällä on muuten vulkaanista toimintaa. Sitä juomaan kavaa. Mä laitoin tuon vulkaanista toimintaa piirteen tähän, koska mä haluan nähdä, kun tulivuori purkautuisi. Nyt kaikki tuli ottaa kavaa. Pitäisikö mun hei nostaa nyt malja uudestaan? Ystävällinen. Okei, mä en pysty... Kuinka? Mun täytyy koko ajan tehdä tätä kavaa lisää. Kava loppu nyt jo. Ota kavaa. Mun täytyy ottaa sitä lisää. Mun täytyy nyt tehdä tätä lisää. Mä en tiedä, että miksi mä tästä jotenkin ihan sekasin tästä kavasta. Vanha saarelaisresepti. Nämä ainekset ovat ravinnonlahja itse saarelta. Resepti on kulkenut suvussa monen sukupolven ajan. Täällä on hirveä vessa, ja tämä pitäisi mennä uimaankin. Tyhjennä kavakulho. Se ei ole vielä valmis. Okei, eli no niin, nyt mä otan taas uudestaan kavaa, koska taas mun pitää ottaa sitä. Mun pitää nostaa maljaa, mutta kun tää ei nyt niinku nastsaa, vai pitäis mun nostaa se jollekin, ketä mä en tunne. Jos mä vaikka nostan sen tolle. Eikö niin, silki pitää olla kavaa, silkenen kaava. Nostan maljan, vitsi mä olen fiksu. Nosta kava malja, nostetaan uudestaan, meillä loppuu ihan kohta aikaa. Miten mä voin tehdä ryhmäateria? Monen syöjä resepti. Vitsi, kun mä en ei tehdä tota. Tai kerro tarinoita. Hauska. Mä en ehdi tehdä tota. Kutsu vieraita juomaan kavaa ja nyt se on taas loppu. Miksi oikeasti ihan koko ajan? Katsotaan, jos mä tuon tarinajutun teen. No, täällä on ainakin ihan sairaasti näitä kavajuttuja. Ja myös laitoin, että mä kerron tarinaa, mutta tää ei sit suostunut kertoa. Ystävällinen. Edelleen. Ketään ei kiinnosta, kun mä niinku... Ihan oikeesti. Kerro yhteistarinaa. Mä en ehtinyt tehdä tota, mut okei, me saatiin kuitenkin hopeeta. Olipa lupsakat kehkeret. Saaren henget lisäsivät talouden tavaraluetteloon siipokan kuoria muistoksi, okei. Eli voidaan sitten katsoa toi, mut nyt meillä oli kunnon kavapileet täällä. Ihanaa, ja mä mietin, että jos mä siis juon tota kavaa ihan sairasti, niin mitä sit tapahtuu? Valmista kavaa. Mutta siis ei tarvi valmistaa, kun täällä on näitä juotavia. kahdella kädellä tota. Oh my god, Lily. Kaksin käsi juodaan täällä kavaa ja silleen. Mut okei, hän menee nyt vessaan. Mene vessaan nopeasti, ettei niinku pissaa housuun. Joku tyyppi nukkuu täällä. Se asuu täällä. Mut katsotaan nyt siis niinku yhteenkuuluvuutta. Kun mä sinut kohtasin oli... Hei, tää on se biisi. Kun mä sinut kohtasin, oli juhla ihanin. Sinä lauloit ja kimmelsi kavatuo. Oh my god, olipas kaunista. Loppuhuipennus pilalla. Ei mitään. Ai niin, se tarina, okei. Okay. Ja vanha saarelaisresepti. Emänä voitto. Okei, okay. Yhteenkuuluvuutta. Siis hyvin itsevarma. Siis mä halusin tietää. Oh my god, kattokaa. Me tultiin pitää bileet tänne näiden kämppään. Tää ei asu edes täältä, vaan syö täällä jotain kinkkuvoileipää. Mut siis nää on sotkenut ihan sairasti. Toi omistaja meni jo nukkumaan, mut me vaan niinku ollaan täällä vielä parin tyypin kanssa. Ja silleen, miksi nää saaren henget nyt jäi siis muhun asumaan vai niinku mitä hitsiä? Mä haluan nyt testaa, jos mä juon vähän lisää tota kavaa. Vai onko se sen takia, että kun noi aallot tulee muhun, niin tuleeko se siitä? En mä tiedä. No, nyt me ollaan taas vessassa. Mut kun täällä on niitä, täällä on siis noita henkiä. Ja mä en tiedä, että onks ne henget nyt mussa vai niinku... Mitä täällä tapahtuu? Ei mitään hajua. No joo, mä en tiedä, että onks tää nyt niinku vaan hyvin itsevarma. Mut me voitais siis lähteä kotiin. Mä en tiedä, mennään kotiin. Pitäisikö meidän laittaa, että meidän tontilla olisi henkiä? Katotaan. Okei, mä otan ton kolikkokeijun pois ja mä laitan, että täällä on saaren henkiä. Okei. Katsotaan, jos tänne nyt tulisi henkiä kohta. Hei, nyt tänne tulee... Eiku... Onks nää henget nyt mussa vai niinku... Siis mä en oikeesti tiedä. Mä en tiedä, onks ne henget mussa vai mitä. Mitä tää energia on ihan täynnä? Vai menikö se täyteen ton takia? No katsotaan, mitä me nyt saatiin siis palkinnoksi. Me saatiin... me ollaan muuten saatu pelastusrengas jostain. En edes oo tajunnut. Laitan se tohon. Eli sukeltajan happisäiliö. What? Ei kun mä oon tyyli ostanut sen. Simpukoita, okei, noin nyt paljon. Paljon on ollut vörttejä, mutta okei, mulla on joku happisäiliökin tuolla ilmeisesti, mut joo. Miten sun seuraa noin matala? Siis justhan niinku... pitäisikö meidän sit kutsua tää mies tänne? Kutsu hengailemaan. Mulla alkaa kohta työt. No ihan sama. Nukkumassa. No ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Mä menen nukkumaan ja lähden töihin sitten, kun ei mies halua tulla munkaan.
Mä laitoin Lilyn vaahtokylpyyn, kohta meillä alkaa työt. Ja musta tuntuu, että toi tulivuori on aina näyttänyt tolta, että ei se nyt niinku oo tyyli purkautumassa tai mitään, joten en näe sitä vieläkään tässä jaksossa, kun tulivuori purkautuu, mutta ei voi mitään. Levännyt. Lily tuntee olonsa erittäin hyvin levänneeksi. Eli sitten tuli tosta kavan juomisesta. Tuleeko kavan juomisesta energiapalkki täyteen tai jotain? Ei mitään haju, mutta siis voitteko siivota? Oh, nyt tulee niitä ihan sikan. Ui. Jääkää please tänne. Oh my god, miksi ne on mun tässä ympärillä? Tää on niin creepy samaan aikaan. Hei, täällä ne on. Ne on täällä. Vaihda ajatuksia. Eli siis mä en tiedä, että voiko mä karkottaa vai vapauttaa. Kattokaa. Tää on niin creepy. Siis mä voin vaan jutella niiden kaa tai jotain. Nyt ne katos taas. Mitä ihmettä? Saaren onne. Lily on saanut hyvän onnen siunauksen, joka nopeuttaa hänen taitojen kehittymistä ja tarpeiden täyttämistä. Okei. Eli jos mä nyt soitan vaikka tolle. Juttele. No. Totta kai kaikki nukkuu silloin, kun mä yritän jutella niille. No, ihan sama. Tää lähtee nyt uimaan ja sitten tää lähtee töihin. Oh my god! Oh! Oh my god! Tapahtuuko se nyt? Tapahtuuko se nyt? Vai mi... Oh my god! Oh my god, se tapahtuu nytten! Oh! Koko näyttö heiluu! Oh my god, apua! Lily! Oh my god, oh, wow! Mene tänne! Kuuluuko tää nyt vielä heiluu? Mitä? Yritä koskea! Lily lähtee ihan just töihin. Äkkiä. Yritä koskea. Mä tiedän, sun pitäisi olla töissä. Oh no. Musta tuntuu, että tästä ei seuraa mitään hyvää. Oh no. Murra auki. Liian kuuma. Mitä hitsii? Okei, sun täytyy lähteä töihin. Mene töihin, koska mä haluan siis ylennyksen. Lily on töissä. Hei, nyt mä voin. Tei korista tää murra auki. Kumpi mun kannattaa tehdä? Ei, vihdoin se tulivuori purkautu. Siis täällä palaa vielä. Oh no. Toivottavasti, no joo, katsotaan. Murra auki. Siis me ei vieläkään saatu ylennystä, mutta ei se haittaa. Eli no joo, murra vaan se auki. Mä ajattelin, että jos mä olisin laittanut sille jonkun paremman asun, mutta mä en tiedä nyt, että okei. Lily löysi rikkinäisen laavakiven sisältä mielenkiintoista geologiaa, okei. Okay. Ja sit jos mä teen tosta koristeen, niin mitä siitä tapahtuu? Okei, okay, eli mä löysin oranssi topaasi ja pekoniitti ja hematiitti, okei. Okay. Okei, mä en tiedä nyt, että siis niinku okei. Okay. Eihän toi nyt ollutkaan niin ihmeellinen, mut siis oli toi kyllä aika silleen, että oh my god, mitä täällä tapahtuu. Okei, okay, eli mä teen tosta nyt koristeen, vai laavakiven... Persikkakivi, smaragdi. Mä laitan, että tee koriste. Eli onko se niinku ihan sama? Mitä siinä lukee? Murra auki. Siis mä voin jättää sen koristeeksi tai sit mä voin niinku tuhota sen. Mutta ehkä mä nyt mieluummin tuhoan nämä. Jos mä niinku voisin saada noista paljon rahaa. No en mä nyt tiedä, tuleeko noista paljon. Mä nyt myyn nää. Joo. Tai itse asiassa hiottavaksi. Jos mä lähetän noi sinne, niin postitse. Lähetetään nää. Mä en tiedä, että saaks mä tosta enemmän sit rahaa, kun mä myyn noi. Lähetä. En tiedä, mitä tosta tapahtuu, jos mä lähetän ton alku... Ah, niin tosta yhdestä tulee alkuaineita. En mä ois halunnut lähettää sitä välttis. No joo. Mä luetaan tää video itse asiassa tähän. Tässä nyt, en mä tiedä, tapahtuuko tässä jotain mielenkiintoista. Okei, no toi tulivuori räjähti ja silleen. Pidettiin pienet kavakekkereet ja silleen. Mutta jos haluatte nähdä lisää tätä Let's Playtä, painakaa ihmeessä peukut pystyyn. Mä nähdään ensi videossa. Mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Moi moi!